tämmöinen alumiinivanne, jos se heittää paljon, niin se kannattaa suoristaa mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, koska silloin saa sen vielä suoristettua, mutta jos se rupeaa heittämään paljon, niin hankala suoristaa. Seuraava toimenpide on katsoa vaihteiden toimintaa. Nyt vaihteet on säädetty oikein ja jos on kappavaihde, se on aika huoltovapaa. Mutta kun nekin vaatii huoltoa, että ehkä kerran vuodessa olisi hyvä ihan huolattaa se perusteellisesti. Sitten sen toimintakäyttö, että se toimii parhaiten hyvin ja pitkäikäinen. Mutta jos on avovaihde, niin siitä tarvitaan enemmän sitä huoltotoimenpiteitä, että puhdistetaan ja rasvataan ne ketjut ja rattaat. Se muuten ei ne toimi kunnolla. Ja sitten seuraavaksi kannattaa tehdä semmoinen pieni yleiskiristys. Eli katsoa, mutterit on kireällä, navan mutterit. Ja ollaan ainakin huomattu, että mitä edullisempi pyörän hankintahinta on ollut, niin sitä enemmän vaatii näitä kiristyksiä, jopa keskien kireyt täytyy tarkistaa ja myöskin ohjauksen kireydet ja kaikki tämmöiset, niin ne kannattaisi käydä läpi. Eli kaikki ruuvit, mitä löytää, niin kannattaa pitää kireämmälle sitten. Joo. Sitten olisi yksi tämmöinen heijastimien kunto. Kannattaa katsoa, että takaheijastin on kunnossa. Mahdolliset pinnanheijastimet, jos on, vaikka nykyään käytetäänkin jo renkaiden sivus tätä heijastinpintaa, niin näkyvyys on hyvä. Valojen kunto kannattaa myöskin katsoa, vaikka ei kesällä niin paljon tarvitsisikaan valoja. Sitten lukko. Lukko vaatii joskus ihan pian semmoista öljyä, niin se menee helpommin nykyään toimimaan, että on aina joskus vähän jumiutuu. Ei jumita sitten jonnekin kaupan pihalle ja sitten ei pääse kotiin ollenkaan. Joo. Sano. Joo. Sitten olisi tämä, on tämä mittari aika tärkeä, niin katsoisi, että siellä on hyvä paristo ja se toimii hyvin. Ja sitten katsoisi säädöt, että kaikki on satula ja ohjaustanko hyvällä korkeudella. Ja yksi tärkeä on myös, että kello olisi kunnossa. Mennään pyöräteit, niin on hyvä antaa riittävän ajoissa tämmöinen äänimerkki, että on mitään törmäyksi. Sitten tietenkin yksi hyvä lisävä, tai niin kannattaa katsoa, että kypärä on hyvässä kunnossa. Kypärän käyttö on suositeltava ja nykyiset kypärät varsinkin, ne on niin kevyt ja mukavita. Varmaan löytyy kaikista sopiva kypärä. Suosittelen kyllä, että kannattaa käyttää. Miten muuten tämmöinen kypärä, jos sen kanssa kaatuu ja lyö päänsä, jos se vaikka kauhean pahasti kaatuu, niin onko se sen jälkeen käyttökelpoton? Suositus on, että ei käytetä sen jälkeen, koska ne voi vaurioitua siinä. Että se kunnon takaisin suojauksen. Kyllä se sama on koko ja moottoripyöräkypärä. Miten jos joku nyt on niin laiska, ettei tee kevät eikä hyvin syyshuoltoa ollenkaan, niin mitä se käytännössä tekee täällä? Toimintahäiriöi. Vähimmässä tapauksessa tulee jotain ajoaikaa, jotain häiriöi, niin turvallisuusriskikin se on. Kyse on ihan näin, jotenkin on näin keväisin ollut huoltotarjous, mutta aika paljon käytetään. 50 oleva huoltotarjous, mihin kuuluu sitten ihan tärkeimmät pinnojen kireys, renkaiden kunto, sää, vaihteiden säädet, ja
peltu. Sitten pääsee kyllä pitkällä sit jo aikaa. Joo. Tuleeko sinä vielä mieleen? Voi olla, että kaikki tuli jo. Niin, tässä nyt oleellisemmat on, mutta pyörä on kuitenkin sen verran arvokas hankinta ja käyttöväline, että on, että kyllä sitten hyvän huolta kannattaa pitää, niin pyöräily on varmasti mukavampaa ja nautinnollisempaa. Se on ihan totta. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.